Se on Tapio T. Hakametsän jäähallilta hyvää iltaa. Tänään ajetaan Pirkan yöpyöräily. Tervetuloa kyytiin. Lähtö lähestyy. Kello on nyt 20.38. Semmonen reilu parikymmentä minuuttia aikaa siihen, että näiltä nurkilta starttaillaan. Ohjeistivat, että nopeimpien kannattaa mennä sinne joukkion etupäähän ja taas jos tykkää ajella rauhallisemmin, niin tuonne porukan peräpäähän. Ja mä nyt ajattelin, että minä ryhmityn tähän keskivaiheille. Mennään semmoista sopivaa vauhtia, fiiliksen mukaan. Ihanaa. Hei, minä oon pitkään odottanut tätä hetkeä ja minuutin päästä ensimmäinen porukka starttaa tien päälle. Fiilis on erittäin hyvä. 2, 1 ja matkaan. Sitten mennään. Kello on 21.05 meikäläisen mittarissa. Tätä on odoteltu. Nyt mennään, nyt nautitaan. Eka 10 kilometriä on aina hieman työlästä, kun tässä on kuitenkin jotain liikenneryysistä ja näitä kaupunkisiirtymiä. Sitten alkaa siinä, kun vähän toista kymppiä ajettu, löytyy semmonen tietynlainen rentous tähän ajeluun. Siellä mennään ihan purjen venneilläkin. Järven selällä. Kyllä kelepaa. No niin, tullaan tänne Lamminpään nurkille. Ihan kiva. Nyt niinku alkaa semmonen vähän nautinnollisempi osuus tästä reitistä, kun tuo ensimmäinen melkein 11 kilometriä on niin sanoakseni selätetty. Kiitos! Vanha kunnon raleikki vaihtaa vaan maisemaa. Kyllä! Näin on. Vuodesta toiseen. Kyllä. Ei mitään pistä, kun hyviä videoita vaan tulee, niin kyllä kaikki katsotaan. Joo, niitä riittää. Mulla on 10 varmaan nyt työalla, mutta kun piti lähteä polokehen välillä, niin ei koko ajan tehdä. Hyvä! Mukavaa reissua! Samoin. Ilta-aurinko paistelee. Ollaan Ylöjärvellä. Matkaa 15,7 kilometriä tämä Sigman mukaan. Ja tästä oikealle. Kilometriä on takana 24 ja edessä vielä 110. Katsellaan vähän statistiikkaa. Pyörähän on siis liikkunut koko ajan lähöstä eteenpäin. 58 minuuttia 39 sekuntia. Keskinopeus 24,65. Niin melkoista haipakkata. Tällä reitillähän on meidän yöpyöräilyporukalla semmoisia tiettyjä perinteisiä stoppipaikkoja, mutta minä otan nyt ensimmäisen pannaanin mittasin tällä pysäkillä. Käyn biologisteknisellä tauolla ja pistän valot päälle ja jatkan matkaa. Kiitos! Pannaanin mittainen kato! Kesän ensimmäinen hyttyshavainto. Niitä kun tuolla Helsingissä ei oikein ole. Moi moi! No on mulle ainakin peesattavaa sitten kun tästä aikanaan matkaa jatkaa. Tässä Kyrönlahden ST1-huoltoaseman jälkeen bussipysäkillä
me on pruukattu pitää semmonen niin sanottu saunanlämmittäjän perinteinen. Eli nyt kun mittari kolkuttelee tämmöstä 40 pikkuhiljaa, niin on siinä pietty ensimmäinen patukan tai pannaanin tai minkä tahansa mittainen. Esimerkiksi viime vuonna. Mutta se voi olla, että kun minä tuossa 10 kilometriä takaperin taukoilin sen pannaanin mittaisen siinä paikallisessa rantohotellissa, niin todetaan, että tässä on saunanlämmittäjän perinteinen taukopaikka ja minä vedän siitä nyt pikavauhtia semmoista 19,5 kilometriä, eli hyvää brevettivauhtia ohi. Kilometriä on tällä hetkellä 41 ja jotakin satoja metrejä päälle. Pyörä on ollut liikenteessä tunti 4, 5 ja 15. Ajoaikainen keskinopeus 23,69. Tippunut hieman sitä alkumatkaa haipakasta. Kello on tällä hetkellä 22.53. Puoli yö lähestyy pikkuhiljaa, samalla kun minä lähestyn Kurua. On monia mäkiä laskettu semmoista reipasta 40 ja taas kiivetään. Kyllä tämmöisen mäen kiipeäminen on kevyempää kuin se jatkuva lumiräntäsohjossa suttailu talvisilla työmatkoilla. No nyt kun miettii, että kannattiko polkia koko talvi. Kyllä kannatti, se kävi reenistä. Siihen harjoitusvastukset ja hölkkeleikit päälle. Sitten Suomen suviyössä jaksaa. Melko lailla sillä omalla painollaan ihtekseen tässä on matka taittunut. Sen kun tuossa vaan jalat kampia pyörittää ja muu kroppa pitää sillä tämän ajolinjan tien mukaisena täällä tien laidassa. Mutta niin nyt kun on hyvä olo ja sillainen ilman lämpötila juuri sopiva tälle vaatetukselle, täytyy huomioida, että tuossa kohta tulee ensinnäkin pimiä. Hyvin pian saa lyödä tuon etulyhdyn tulille. Ja sitten ennen sitä Murolen taukopaikkaa, siellä on ihan mojovia nousuja ja laskuja. Se, että nyt voi hyvin, niin ei tarkoita sitä, että energialla riittäisi loputtomiin. On siis viisautta ainakin syödä ja laittaa tuohon juomapulotelineeseen täys pullo selkätaskusta ja miettiä, että missä vaiheessa sitä mahdollisesti heittäisi mukavan lämpimän takin päällensä. Mutta vielä on hyvä näin. Jossakin vaiheessa saa vähän pannaanilastia kyllä kevennellä taas tonne elimistön puolelle. Kurusta tulee aina mieleen se kovavauhtinen lasku tältä päin tullessa, että se vaan tästä lähtisi. Sitten siellä on muistaakseni jossakin juuri parhaan vauhdin kohdalla töyssy. Silmät auki ja valot päälle Pirkanmaan kesäyössä. Ennen Kurun pannanipysäkkiä tarjoilen sinulle nyt elämäsi kyytit. Tavoistani poiketen pistää isoimman silmään tuolta takkaa ja myös etestä ja pidän ketjua kireellä niin kauan kuin välitystä riittää. Onko siinä nyt sitten, mikä siinä on nopeusrajoitus? 50. Kunnioitetaan sitä sitten. Nyt on 4-5 vauhtia. Ei kun 43. No kuitenkin niillä paikkein. Ja sitä mä oon aina miettinyt tässä kohtaa, että tämä mäki, tämä pitäisi joskus käydä nousemassa toisinkin päin. Ai siellä se töyssy nyt tulee, sitä varoitetaan. Joo. No se on sen verran loiva töyssy, että se ei renkaita kyllä riko, mutta tämä on hyvä tietää, että se saattaa säikähtää. Semmonen. Nyt mennään jo mittarin mukaan 5.2, mutta laitetaan nyt mittarivirheen piikkiin. Tällainen saavutaan Kuruun. Olipas kyyti.
Pysähdyin siis täällä Kurussa varmaankin reitin pohjoisimmalla pisteellä. Tuossa 100 metrin päässä on käännös oikealle päin. Lähdetään niinku Muroletta kohti hiljaksi. Vähän tuossa annan kameran lattautua ja syön pähkinöitä. Tämä pähkinäpussi lienee kulkenut mukana jostakin siis Ralekin ensipolkaisusta lähtien huhtikuulta 22. Ei ole mitään sen hienompaa kuin viimeistellä sen sisältöä täällä Pirkanmaan yössä. Kylmähän täällä ei ole, mutta tuntuu siltä, että ajoviima ottaa aika voimakkaasti käsivarsille. Oli viisautta laittaa pitkähihanin päälle. Jos lämpötila laskee, niin sitten mä pistän tuota lämmintä takkia. Mutta en mä vielä. Mitään kipuja eikä kramppeja ole. Ei minkäänlaisia. Kaikki hyvin. Siis hyttysiä täällä tosiaan on. Mukavaa vaihtelua Helsinkiin sekin. Ei siellä ole ollenkaan ötyköitä. Ainakaan lähempänä kaupunkia. Siis jossain Pukinmäen seutuvilla ainakaan. Saadaan niin kuin vuoden ekat Hyttysen puremat. Jotenkin kotoisa fiilis. Kyllä näitä ötyköitä on yhtä lailla Kalajoella kuin täällä Pirkanmaallakin. Kello on 23.47, kun jatkan matkaa tästä Kurun omatoimipysäkiltä Muroletta kohti. Soppaa syömään. Jaa, se kulkee reitti keskustan kautta tänä vuonna. Joskus se on mennyt vähän tuolta pohjoisempaa se käännös, mutta seurataan opasteita. Kurun öinen keskusta. Sen verran tuossa kyllä vilutti, että pysähyin tässä heti Kurun keskusta jälkimainingeissa ja nappasin tuolta peräluosterista lämpimämpää takkia päälle. On se niin mukavan tuntoinen, kun tässä kevyessä ajoviimassa kuitenkin yläkroppa on jonkun lämmön suojassa. Jalat nyt ei ekana palele, mutta jos yläkroppa alkaa palele, se on paha. Sitä mä en halua. Siitä oikealle sitten. Tässä on muistaakseni aika upeita järvimaisemia kohta. No niin, ja pähkinät ja pannaanit alkoi potkimaan tuolla reisissä ja kammet pyörii tavueläke entistä reippahammin. Aika lailla itsekseni tässä poleskelen. Vähän on pyöräilijöitä edessä ja jonkin verran takana. Ehkä rauhallisia ja rennoin piriton pyöräily ikinä. Ja ainoan kerran kun joutunut jättää yöpyöräilyn kesken 2014. Ja silloin meni kaikki pieleen. Sää oli aika hirveä. Liian vähän reeniä. Väärä varustus. Väärä tankkaus. Väärät eväät. Tai evästä liian vähän. Tässä nousussa Muroleen kanavatielle alkoi hapottaa ja pahasti. Justi selvisi ne Muroleen kanavalle. Tuntui siltä, että hyvä, etten tankoon nukaa. Oli energia taivaan loppu. No vuosi sitä eteenpäin sain tämän Ralekin. Siitä alkoi sitten tavallaan uusi luku meikäläisen pyöräilytarinaan. Vuosien varrella tuntui, että on semmoista niinkö meikäläistä koskevaa viisautta kertynyt, että minkälaista ruokaa kannattaa syödä ennen suoritusta ja suorituksen aikana. Ja miten kannattaa juoda ja tauottaa ja näin päin pois. Justiin 68 kilsaa itse asiassa pamahti mittariin. Pyörä on ollut liikkeellä 2 tuntia 56
minuuttia ja 49 sekuntia. Ajoaikani keskinopeus 23,11. Kello on tällä hetkellä 00:16. Eli semmonen 3 tuntia 11 minuuttia sitä tieten on oltu sitten liikenteessä. Koko suoritus tänä iltana ja tänä yönä ja näin on ollut hyvin stabiilia, tasapainoinen ja semmonen tasavahva ja mitähän muita kuvailevia sanoja, eli adjektiiveja keksisin. Taas on yksi mäki kiivetty. Melkein näitä mäkiä tulee ikävä. Joo, sieltä tulee katulamput vastaan ja sitten siinä on fiksusti järjestäjän toimesta, että vaarallinen alamäki, dangerous downhill, hidasta, slow down. Siinä tuli sekä Pukinmäeksi että Lontooksi luettuna. Joo, nyt hiastellaan muuten vähän vauhtia. Noudatetaan ohjetta. Tästä tulee possautettua aina niin hirviää vauhtia ohi, että miksei sitä pysähtyisi Muroleen kanavalle ja ottaisi tässä vaikka vähän GoProlla kuvaa. Tämmönen ityllinen paikka. Päiväpirkassa pitkällä lenkillä. Tässä oli tämä nostosilta auki silloin 3 vuotta sitten. Seurannani oli silloin Otso. Ja niin ikään Pirkan lenkillä tutuksi tullut ajokaveri Hannu. Hannu aina pyöräili meitä karkuun ja me saatiin Hannu kiinni Ja todettiin vissiin, kun tässä oli laskusilta ylhäällä ja katsottiin Otsokaan, että Hannuhan se siinä. Että ei se meitä karkuun pääse. Joo. Mukavahan se on tämmönen nautiskelulenkki ajella. Kaunit on maisemat. Niin kuin joskus aikaisemminkin sanonut, pysähtyy hetkeksi. Ja homma ei mene liian suorittamiseksi. Huomaa, että miten kaunis on Suomen kesäyö. Nyt jostakin mä haistan, että kanasoppa tuoksuu. Mä pitää ajolla sitten takaisin silmille ja lähden jatkaa matkaa. Kyllähän täällä kelepaa ajella. Näitä maisemia kun kattelee ja linnunlaulua tässä kuuntelee. Tässä on vielä jokunen mäki noustavana ja joku 2-3 kilsaa vissiin sinne taukopaikalle. Hyvillä fiiliksin taukopaikkaa lähestyn. Mukava sää syötävää. Mukava nähdä ihmisiä. Onhan tässä kyllä itsekseni ihan tarpeeksi saanut jo polkia. Se on semmonen joku oma hohto saavuttaa. Taukopaikka. Se on vähän niin kuin brevetillä kontrollille saapuisi. No siinä taittiin mennä jo 5:05. Murolle yöelämää. Niin sitä on taas tänäkin vuonna tänne saavuttu. Se on hyvää iltaa. No niin, on täällä väkeä. No niin, sitten kanakeitolle. Taidan nauttia soppa niin seisaltaan. Kyllähän tuossa Satulan nokassa saa ihan tarpeeksi istuskella. Ei muuta kuin nami. Lurp, lurp.
En mä tiedä, onko ikään Pirkan pyöräilyssä näin rennosti osannut tätä kokonaissuoritusta ottaa. Kaiken puolin niin lunki fiilis, että tännehän voisi jäädä asumaankin. Ihmiset on ollut ystävällisiä, mukavia juttutuokioita syntynyt tässä, kun on kohdattu ja höpisty. Täällä on todella 2 ralekkia tänään. Siinä on erään videon katselijan ajopeli. Ralekkimerkkisen maastopyörän runkoon tehty retkipyörä. Nahkasatulat ja kaikki. Meikäläisen oma komistus makaa täällä niin sanotusti pitkin pituuttaan. Vaikka tänne Murolleen kesäyöhön olisi niin kiva jäädä asumaan, niin kaikki kiva loppuu aikana ja onhan tätä joskus maalinkin päästävää. Se on kello 01.13, kun tässä pikkuhiljaa hyppään fillarini selkään. Totean, että kiitos Murolleen väki. Tapi ja Teesaapi nyt jatkaa matkaa hyvin syöneen. No niin, sitten on noita taukopaikan jälkeisiä metsäisiä mäkitaipaleita. Ja tässä on heti tämmönen kunnon luulot pois -tyyppinen terävä nousu ja tämmöisiähän täällä on. En nyt muista kuin monta, mutta lähde itse ajaa ja kahtoo, laske. Merkkaa rastiruutua aina kun olet mäen ajanut. Sulta loppuu paperi kesken. Tämän takia mä tykkään ajaa itekseen, koska jos mä ajasin pitkässä letkassa, kaikilla muilla olisi kevyemmät välitykset, mitä tuo mun kevein. Kadenssi kävis sietämättömän matalaksi. No niin, yksi mäki touhuttaa. Sitten seuraavia kohti. Oi kauhea! Nyt silmät tiukasti tiehen, minä edes katson nopeusmittaria. Vaa! Katso silti, 53. 55 mulla on vissi tämän reissun vauhtihuippu. On tuo silti semmonen aika kuumottava vauhti. No niin, turvallista ja mukavaa matkaa teillekin, ketä te lienettekin, kanssapolkijat. Taas vähän statistiikkaa ja tilastotieteitä kesäyön ratoksi. Nyt on itse asiassa meikäläisen mittari mitannut tasan 85 kilsaa. Pyörä liikkeellä 3 tuntia 45 minuuttia 45 sekuntia. Ajoaikainen keskinopeus 22,6. Ihan hyvä. Kello on 01.37 eli semmonen reipas 4,5 tuntia tätä matkaa kokonaisuudessaan tullut noin ajallisesti taitettua. Minä ostin Pukinmäestä banaanin, tai Savellasta tarkemmin ottaen. Minä matkustin Tampereelle ja pyöräilin melkein 100 ja syönsin täällä paikallisen pankin pihalla. Mutta nyt on tuo yksi hieno osuus selätetty
nautin Muroleen kanavatiestä ja Kapeentiestä ja mitä muita teitä tuossa nyt olikaan. Siitäkö Kurusta lähdetään Muroletta kohti ja saavutaan tänne. Siinä on kyllä valehtelematta reissun hienompia osuuksia, mutta nyt alkaa loppu taivalle. Nautiskellaan tästäkin. Kammet pörkö ja kamerat laulakoon. Kuski jaksakoon. No iski sitten semmonen moodi, että löi vähän isompaa rieskaa tuosta edestä ja mennään tämmöstä 2.8 taas sen aikaa, kun siltä tuntuu. Onhan se sillä lailla, että tietysti no aiemmat 10 kilometrit oli semmoista ihanaa maaseutuetappia. Sitten kun tullaan isomman tien laitaan, niin yhtä lailla tästäkin taipaleesta voi sitten repiä sen ihanuuden sillä, että ajelee vähän kovempaa, jos siltä tuntuu. En mä kyllä loppumatkaa jaksaisi 30 pyöritellä. Ei hyvänä aika sentään. Viimeistä kun Eerolaa suora koittaa, siinä on laitettava vähän vauhtia alas ja vaihdetta pieneksi tai kevyeksi. Rauhassa veivattava. Aamun kajo isolla aalla kirjoitettuna. Voi hyvänä aika. Äskeinen vauhtispurtti taisi säikytellä tuon yön pimeyden tiehensä. Ja kyllä todella, kun johonkin toista tuntia laskee tästä taaksepäin siihen verraten, on kyllä tullut valoa. Ei sitä toisaalta auringon nousua näe, jollei yötä ensin vähän valaavo. Järkevää tietysti olisi nukkua, mutta pitää se joskus valaavua. No siinä se nyt on. Eerolaa suoraan. Metkamäki. Paljon tälle tulee muuten mittaa, jos ne vaikka tästä alkaa mittaa. 115.84. Se voi olla, että mä tuon lukemaan unohaa siinä vaiheessa, kun mä oon huipulla, mutta onneksi se jää tälle videonauhalle tämä puhuttu ääni. Se voi sitten vaikka editoidessa perästä päin laskeskella, minkä verran matkaa tätä nousua taivalletaan. Jalat on olleet tänään kyllä aina paikotellen melkoiset ruutitynnyrit. On löytynyt sitä semmoista puhtia. On jaksanut sykkiä. On jaksanut kiivetä mäkiä. Kertaakaan ei ole meinannut krampata. Edelleen liputan tuon suolatun mansikkajuissimehun perään. Sitä mä en tietysti tiedä mitä lisäaine-esanssilitkua ne tuolla Muroleessa mulle kaato. Lienekö sekin sitten mansikkajuissia? Mitä hyvä se kaatovatkaan. Sen voimalla tahkotaan nyt Eerolaa suoraan. Vielä olisi muutama polkaisu jäljellä. Mäen huippu on suunnilleen tässä. Mittari näyttää 117.25. Siitä voi ynnäillä. Kuinka pitkä tuo nousu oli? Reitti ja reitinmäet pysyy kyllä vuodesta toiseen, mutta se mikä on aina ainutkertaista niin on se päivän kunto, päivän fiilis, porukka jolla ajetaan. Tai kenties se, että ajaa suoritukseen soolona, niin kuin mä oon tänne suurimmilta osin tehnyt. Hyvä soolosuoritus tälle pyöräilylle tänään. Mä oon antanut sillain kaikkeni mitä hyvällä saan jaloista ja kropastani irti. Mä oon onnellinen, kun mä saan pian päättää tämän vuoden yöpyöräilysuorituksen tuonne Hakametsän jäähallille maalilinjalle. Oon nauttinut näistä öisistä maisemista ja mäistä ja laskuista ja nousuista ja ihmisten seurasta ihan niin täysillä, mitä
pystyn nauttimaan. Ja sekö ihmiset tulee jutulle, jutellaan sitten videoista tai breveteistä tai pyöristä tai päivää säästä. Siitä minä tykkään. Saa tulla nykimään hihasta, mutta äläkää niin lujaa nykikö, että menee nurin. Turvallisuus ennen kaikkea. Joo. Maisema alkaa todella näyttää siltä, että mä oon kohta maalissa. Voi hyvän aika sentään. Ihanaa. Yes! Ha, siellä on jänis. Se lähti mulle jänikseksi. Joo. Tässä Valkenivassa aamussa sitten tällä painellaan täysiä. Nyt semmonen niinku loppuspurtti, vaikka ei tämä mikään kisa olekaan. Onhan se joskus kiva vähän irrotella, kun on mitä irtoa. Hei, siinähän meni mun kyytini hyvänen aika. Jee! Katson viisaksi siirtää tonne kevyen liikenteen väylän puolelle viimeisen, olisiko kilometrin tai 2 ajaksi. Kai sitä tuolla ajoradallakin voisi mennä, mutta mennään nyt tätä kautta. Ihan sama, mä oon kohta maalissa turvallisesti mahtavan ajon jälkeen. Jee. Se on sitten siinä. Tervetuloa. Kiitos. Saisi kutakuinkin siinä. Joo. No niin. Saat sieltä, ootas, mulla on tuolla takinalla se Joo. numero. Saadaan luetuksi. Joo. Kuinka meni reissu? Oikein malli kelposi. No niin. Siinä on vielä Kiitos. Kiitos. Sisätä syykäntä purtamaan, jos haluaa. Juu, kiitos mielelle. ja katsoo, onko arpajan suosi. Joo. Mä sain tämän osallistumisen 3 vuotta sitten pääpalkintona. No niin. Ja hyvä ystäväni, nyt on tullut aika kiittää sinua siitä, että sinä katsoit tämän videon. Minä toivotan iloa ja rauhaa sinun päiväsi. Ja takkuun varmasti me nähdään taas seuraavalla kerralla jossakin joskus. Kiitos kun olit mukana Pirkan yöpyöräilyssä 2022. Heippa!